Tervetuloa lauantaipäivän vlogin pariin ja ihan ennen kuin lähdetään katselemaan mitä tänään tapahtuu, niin iso kiitos kaikille teille katsojille. Tullut sikana positiivista palautetta, jonkun verran negatiivista, se on hyvä, koska sit voi aina kehittyä. Ja sitten on tullut myös tommosia superkiitoksia, ihan sika iso kiitos niistä. Ne auttaa mua niin kuin, totta kai valtavasti, mä oon nyt laittanut ne jakoon, mutta ne on erkut aina hyviä, pystyy vähän pelaamaan paremmin. Käytiin kuvaamassa tossa eilen semmonen Hole in One -haaste tuossa pikkuradalla, niin jos tämä video saa 1000 tykkäystä, niin mä laitan sen julkiseksi vielä tänään ja editoin sen sitten illalla nopeasti purkkiin, jos saadaan se 1000 tykkäystä täyteen. Eli laita tykkäys videolle, tilaa kanava ja kommentoi, että kuka voittaa Järvan kisan. Ja katsotaan mitä seuraavaksi. Myös muutama superkiitos, niin niille nyt herkut. Hyviä patonkeja. Meillä on, tarvitaan ehkä leipää jo, mutta jotkut herkut käydään nyt hakemassa. Onni saa päättää ja Vänä saa päättää. Molemmilla on 5 euroa budjetti. Ja 5 euroa. Vähän hönöleipä. Ei pahasti. On vähän. Herkun päätös. Haastamu. Se on vaikea. Kamera seuraa vielä koko ajan. Näyttää kyllä hyvä karkki. Ehkä karkki. 5 euroa herkku. Herkkubudjetti. Yhteisöksi. Ja dippi plus paketti jäätelö. Onko Snickers? Onko Snickers? Se on ihan hyvä. No ei, mutta otetaan se. Otetaan Snickers. Let's go. Meni jo. No ei oteta Snickers. Hopeen, kappu kiinni. Magnum. Tää on pirun kallis. 5-7. Joo, joo. Pitää donate please. Ei tarvitse. Herkut levis. Herkut levis. Nopee kiinni. Häh? Se tulee. Ei tää bussi alle, se olisi kyllä ihan hullu. Tai yli. Nyt on paineella. Ride ja kaikkea. Nyt on yleisö. Aika täydellinen. Jopa niinku paras. Se on vaan pahvittua tulee toi. No en mä nyt vittis. Lenkille. Onko se wall ride? Mihin se kääntyy? Ei mut se on vielä niinku tuo missä toi kaveri kävelee. Niin siitä about kääntyy vasta. Nyt niinku fokus. Ei vittu. Oli kyllä bogi, ettei jättänyt rysti. Spotteri käytti pakollinen näissä kisoissa. Mikä landel? Oli kyllä paha, kun jättää patent penniä. Voi heitto. Jätti vähän keljun paikan, mutta... Nyt on ihan helvetin hyvä. Nyt oot kaiku. Tykitystä vaan. No niin, nyt. Missä saatan yhden puun, nyt mennään pitkälle. 5 heitto lähtee. No eihän toi ihan hemmetin pitkä. Terve. Joku legit 95. Tän saa kyllä haasta. Nyt haasta. Should we go darts maybe? Pitäskö, should we uudisk tää heitä? Ota uudisk. Ota uudisk tosta heitä, oli sen verran pitkä. Veikkaan, että 83 metriä. Aika pitkä. 100 metrin heitto. Aloitetaan jokeri tähän. Joker. No niin, nyt olisi baana auki. En tiedä kuinka pitkälle olisi kautta heittää. Ehkä silleen, että ei mene tonne auto asti millään. Mä menen blokkaan auto. Ei. Liukuva lähtö vai liukuva? Kokeilla oli... niin, eli pitää jättää niinku backstoppi auto vielä. Missä on tolpa? Onko edes hyvä? On ihan hyvä. Kava. Löyty. Noni. No, onni catchi. Noni, Samppa hakee väliheittoa eli tänne VIP-aitioon niin sanotusti. Paskas, täällä on kyllä hyvät puitteet VIP-aitiolaisilla. Unlimited juoma. No just hyvä. Ei ihan kuin niinku suoraan. Toi niinku toi alaraffi. Tuolla on ihan hyvät näkymät tonne yläkertaan. Maaliin. Tästä ei mene katolla. Yes. Ei lähelläkään ole. On mahdollista. Oven kautta vika. No, sillä on ihan hiljaa. Maali siinä. 9 heittoa ja vielä. 9 haasta. VR tuli. Round 2 V Lale. 1000 tykkäystä, niin huomenna Lalenkaan. Altti. Altti. Eiku tough shot. Pari golfit. Bestia. Siinä tulee niinku riski ottaa. Se on hyvä. Siirrytäänkin seuraavaan päivään. Aamupäivä ohjelmassa oli vaan lyhyille sängyssä katsoa olympialaisia.
Toi kauppareissu muuten oli hyvä, koska ainoa mitä piti käydä hakea oli pasta ja leipää. Sitten kun me lähdettiin sieltä kaupasta pois, niin herkut oli mukana, mutta pasta ja leipä jäi johonkin sinne hyllyn päälle. Ja unohdettiin ottaa ne messiin. Aika perus se operointisetti, mutta kävin aamulla hakemaan sitten. Ja aamupalaksi tai lounaaksi oli carbonara. Tai pekonipasta, miten joku nyt sanoo. Suuttuu varmaan, jos sanoo carbonara. Sitten kierrokselle ei saatu tänään kädi kautta kuvaa ja tyyppiä. Mutta jossain vaiheessa Teemu tuli kuitenkin kuvaamaan, taisi olla sitten ysiväylällä. Teemu tuli kuvaamaan ja kuvasi muutaman väylän, mutta otan tästä muutamat poiminnat siihen. Kierroksesta poimintoja muuten ekat 8 väylää, taisi olla joka väylällä vähintään C2, mistä 2 oli aika lähellä C2 ja 2 oli ringissä, eli 4 tavallaan missiä siihen alkuväyliin. Olin 2 alle 8 väylän jälkeen. Jotenkin oli semmoinen tosi hidas lähtö. Ja sitten ehkä tuon pitkän putin jälkeen, se vaan vahingossa lipsahti sisään, niin sai jotenkin vähän silleen nollattua sen kierroksen. Ja sitten niitä birdejä alkoikin tulemaan. Vielä yksi hauska tarina 17 väylällä. Katon, että edellä oleva ryhmä on mennyt. Kaikki käveli sinne 18 tiille. Heitän rollerin. Katon, että on muuten täydellinen. Ja päätyi johonkin ehkä 3 metriä. Ja sitten yhtäkkiä on silleen, että ne onkin siellä vielä puttaamassa. Mä en tiedä, ne oli siirtynyt vaan sinne, osa oli siirtynyt sinne 18 väylälle. Jaltte oli siellä vielä puttaamassa. Ja meikä painaa rolleri bullseye. Ja kolme jaltte oli samaan aikaan putannut ja oli mennyt sisään. Eli tavallaan ei häirinyt, eli hyvä. Mutta siinä ei niin kuin nähnyt yhtään, että siellä on niin kuin enää kukaan elämässä. Se oli jotenkin niin pimeä semmoinen kolo. Nyt ollaan siis Tide 4. Tuolta tulee ehkä vielä joku ohje, en ole ihan varma, pääsikö leadcardiin. Olisi kiva, jos pääsi, saadaan kaikki hietot videolle ja niin kuin oikein kunnon professional tuotannon alle, mutta en ole ihan varma, mitä käy. Nyt täällä olisi ohjelmassakin Darts-kisa, jotain puttikisoja, mihin mä en muistanut ottautua. Sitten täällä oli joku One Disc Challenge, missä heitään ilmeisesti Origolla. Eli meikä näin siellä iso etu, koska Origon autiskelija, niin semmosia iltaohjelmia, mutta tässä on hirveä meteli, mutta toivottavasti tästä mikistä jotain kuuluu. 6 alle tänään, mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis, että aika paljon oli puttimissein. Ihan hyvä kiessi loppupeleissä. Kakkoskortti nosti. Kyllä, ehkä huomenna samat riippuu mitä Dana tekee vikalle. Mitä sanoisit sitten, päätös sanoi vlogille? Hyvä elämän ohje vai? Laittakaa ne putit sisään, treenatkaa niitä, ei voi muuta sanoa. Kiitos. Kiitos.